Morjesta, Fox. Tänään on Ford Mustangin 60-vuotisbileet. Corral. Se on Mustang-harrastajien suomalainen lehti. Mustang Owners Club. Jarmo Vileeni, jolla eilen kuvattu kovastikin sinne. Ja Frankkiä. Mustangin syntymäpäivä kunniaksi. Mä olen aamupäivä tässä. Aamu leiponut, kello on jo 9:30. Olen hiukan kehitellyt sitä meikäläisen joutomiehen rock'n'roll bluesia eteenpäin. Ei se tunnu menevän eteenpäin eikä taaksepäin. Joskus otetaan takapakki ja sitten mennään eteenpäin kauheat vauhtiin ja sitten taas ei luonaa yhtään mihinkään. Joo, mut pikkuhiljaa. Mä olen tähän keksinyt tämmösen alun ja sit tommosen lopun ja sit tosta mennään, tosta lähdetään, noin. Tässä kohtaa lyö lukkuun, että mihin päin mä tässä sitten jatkaisin vai menisinkö mä takaisinpäin. Ja semmoista tää on. Hyvät huomenet ja perjantai. Se on moro.